Hei hei ystävät! Lomamatka alkoi. Jotkut ehkä jopa tietää, minne ollaan menossa ja kenen kanssa. Yksin. Kaliforniaan on siis matka. Tällä hetkellä mä olen Viking Racella. Tästä menen laivalla, siis Ruotsin puolelle ja sieltä, koska halvemmat lennot. Ja ei tässä tähän tai kummempaa. Kävin Tax Frees ostaa viimeiset tuliaiset. Roopelle vähän pastillisottia, nannaa, kaikkea tämmöistä pientä kivaa. Ja tosiaan huomenna iltapäivällä 2 aikaa lähtee lento. 11 tuntia 15 minuuttia saisi istua koneessa sitten. Mutta eiköhän tää tästä kun päästään vaan perille, niin hienosti tuntuu niinkö menevän näin alkuus heti. Ja terkkuja kaikille, jotka jättä sinne kotisuomeen. Huomenna on tosi lämmin, kun mä pääsen perille. Ja tosiaan se aurinkorasva jäi. Mutta ei anneta se häiritä, eiköhän sitä saa vielä jostain muualtakin. Mutta seuraava päivitys tulee sitten varmaan Arladan lentokentältä. Joten pistäkää YouTube-kanava talteen. Täältä löytää sitten terveistä aina. Hei hei!